อย่างที่เดี๋ยวดีกว่าจุนเจียตัวน้อยสุดเดี๋ยวตัวโคลมิคุเรียน้อยสุดเดี๋ยวเอ้ยเนี่ยนะแบกเกอร์กูบอลตัวสูงตัวนักอีสปอร์ตตัวเป็นตัวตัวน้อยสุดเดี๋ยวเทรนนิ่งน้อยสุดเดี๋ยวตัวสุดตัวติดกล้องเมื่อไรเนี่ยอ๋อฮะเดี๋ยวมันก็จะเหยียบกระตุกตัวดิฟิมแม่น้อยตอนนี้ก็วัดตัวนั่นแหละโปรอีสต์เดวาร์มาเสียตับตายสติเลยเสียนั่นนะครับแปดสิบเนี่ยเซ็ตสูบปูนเซ็ตเสียไปจะได้คนที่เข้ากันอะไรนู่นโอ้หินไม่รู้เรื่องเลยทุกคนโอ้ที่เราคุยเนี่ยอยากมีแค่เท่านั้นเฮ้ยเท่านี้เราทำได้รู้จักมั้ยเออมีแค่นี้เจ้าเกิดจะไปไหนเลยเนี่ยเนาะเห็นได้ทุกคนเนาะโอเคโอเคเจ้านอนเนาะนุชเสียแอสก็เน้นสอนคู่บ้านดีนะโอ้แต่ที่นี่โอ้ละตัวเสียกันตัวเนี่ยทับไปเลยตัวเอ็นเจนักคือก็แทสก์ทับไปเลยเสียแทสก์เนาะonko se niitä joku reviiri siellä sit, vai miten ne siellä oikein taistelee? Jaa, kato siellä, ne käy toistensa kimppuun. Älkää nyt. Jaa, siellä voi olla, että se on... Joo, vähän tapellaan, että siellä on naispuole ja kaksi urosta tietysti. Siellä on kaksi urosta siellä ja yksi nainen. Ilmeisesti. Taikka sitten ruuasta. No en mä nyt. Ei tästä oikein vaikka toi puunoksu on, mutta tuo kumminkin on tämmöistä pientä naistelun meitä. Tuo on tämä kevät aika. Ei mulla ole. Katsotaan. Osuipa hyvään saumaan tähän. No. Täällä jatkaa matkaa. Mä... Jaa, se kato siellä käyrää päälle oikein. Tuleeko sieltä toi neljäs vietu? Kaato, siellä tullaan oikein porukalla. No jää. No järvellä kyllä. Tapahtuma. Kulku. No. Mä täällä jatkaa matkaa nyt. Näin. Ja jätän ne tänne ahistelemaan. Näin. Kävin tuossa litrissä äsken ja laakalaivassa. Joo, laakalla tuli käytyä tuossa. En tiedä noista kaupasta, kyllä se ihan sama se on missä kaupassa sitä käy. Voitat katsoa se missä kaupassa käy ja... Kannattaa tämä Prismassa käynyt. Että mä en katso sitä, että missä mä periaatteessa käyn enää. Mä käyn siellä missä mä käyn ja...
ehkä näin. Niin. Vähän käy tuuli nyt tässä, kun menee. Niin, tuossa on. Tuossa mietin, kun mä noita mopoja rassailin tuossa joskus aikoinaan. Niin. Se on hyvä muuten. En mä enää rassaile niitä, mutta se on hyvä muuten, että Tampereellekin on tullut Mopaskor. Mopaskor. Se on hyvä. Mopaskor. Se on hyvä. Se on hyvä, että on tullut. On tullut muuten ostettua sieltä, ei täällä Tampereen putiikissa, mutta netin kautta ostanut verkkokautta, tai sieltä netistä, niin tilannut sylinterit takana, mä olisin 50. Suosittelen kyllä, jos johki Speed White, tämä Aerox siihen hommasin. Toimii hyvin. Kun saa vaan säätää oikein. En mä sen enempää näitä virityksiä. Tähän antaa meinaan, että ei tarvitse sanoa, että juu, että se on antanut vähän pikkasen viritysvinkkejä. Että tällöin. Ei tää kaikkia salaisuuksia sanota, että mitä että mitä virityksiä on. Sietähän niitä sitten hommakkaa Mopasportista Malossin 50 Mopasportista. Pelittää hyvin. Osaa säätää. Näin. Kannattaa hommata Mopasportista Malossin 50. Näin. Se on laillinen. 50. Mutta kun sen osaa säätää, niin kyllä se kulkee saa sillä mennä. Kyllä nämä teho kyllä löytyy. Ja näin. Ei muuta kuin. Se on. Moro.